Joopa joo. 7. päivä ja sunnuntaipäivä. Ihmetellyt tuossa noita sääennusteita, kun meille luppaa tuommoista. Minäpäs näytän teille tuosta. Sääennuste kertoo, että Turki tällä hetkellä 10.00 Taimaan Pamukissa 100% sataa vettä. Mutta minä en kyllä nyt usko tuota sääennustetta, enkä uskona pitkään aikaan, kun ne on ollut aivan pöllöjä viime aikoina. Tämän näköistä on Pamukissa, kun sataa vettä ja myrskyä oikein. Pieniä pilvehattaroita on siellä täällä, mutta muuten on täysin sininen taivas. Ja sääennuste kertoo meille, että täällä sataa ja myrskyä. En tiedä, onko niitä edes lähimaillakaan vesisatteita. Tänään olisi tarkoitus lähteä mopolla vähän liikenteeseen. Käydä kaverin luona tuolla Antongissa. Mä en sitten lähde Mitsulla, mutta tuli aamulla toisia ajatuksia ja tajan tehdä pienen mopoajelun tänne. Sillä mä noita sääennusteltikin vähän kahtelin, että sattaako se vettä. Mutta katsotaanpas tuo vielä, että onko noita vesisatteita niin kuin täällä lähiseutuvilla. No, mitenkä tämä nyt mennään? On siellä jotakin tommosia pieniä, ihan pieniä, heikkoja sajekuuroja. Siellä täällä. Tuolle 50 kilometrin välimatkoilla, jos se niitä laskoo, että nyt osuu Pamukki, mutta eipä tuo osuun. Katsotaanpas kuitenkin moposta vielä nuo ilmanpaineet. Ettei ole vajausta. Siinä käy helposti, no kyllä tänne saa lisätä. Ainakin tänne. Siinä käy helposti niin, että hajoaa rengas, jos ei ole tarpeeksi paineita. Varsin pitemmällä matkalla, kun se kuumenoo sitten tuo rengas. Kyllä saa lisätä heti molempiin renkaisiin. Vähän lisää vielä. Meni vähän liikookin. Katsotaanpas nyt. Nyt se on aika hyvä. Pikkusen sihautetaan kiellon päälle, niin se on siinä. Mikähän mä laitoin sen toisen korkin? On se tuolla. Korkki päälle ja menoks. Vähän on kyllä tuota liian aurinkoinen keli mopohommiin, mutta tehdään nyt semmonen homma, että käydään vähän nopoilemassa. No se tietenkin jäi kiinni sinne. Päätin tehdä vielä tuommoisen homman, että rasvaan ketjut. Ne on vähän kuivanlaiset. Kyllä se siitä leviää. Joo, sitten mennään ja 34.1 näyttää nyt lämpömittari tällä hetkellä.
Ei niitä parhaita mopoilukeliä, mutta mennään nyt. Tuossa lähtiessä vielä hotkasin kahvit, nimenomaan hotkasin kahvit. Ja kahvikupin pohjalla oli vielä semmonen aika reipas suullinen kahvi, ja minä ajattelin, että minä sen siitä kietasen vielä huiviin, niin niinhän se meni väärään kurkkuun ja suu täynnä kahvia ja mennä ruvetaan öskittämään, niin siinä vähän niinku kokkeli, että olisiko saanut nielastua sen, mutta ette muuten pojat ja tytöt usko, miten pitkälle kahvi voi levitä, kun sitten se öskäsy tullut sieltä väkisin. Purskahtaa huulien välistä, niin joka paikka täynnä kahvia. Puhelin on kahvissa ja kamera on kahvissa ja kaikki mahdollinen. Kaikki mahdollinen 3 metrin säätteellä. Joutuisin vielä siivoushommiin siinä ennen lähtöä. Luuttuamaan lattioita ja putsaamaan puhelimia ja kameroita. Mutta nyt päästiin matkaan ja näin sitä mennä. Mopoillaan vähän näitä niin sanotusti omia polkuja. Mopolla on mukavampi ajella täällä pienillä teillä. Tämä on näitä minun perinteisiä oikopolkuja. Elikkä ollaan menossa Antongia kohti täällä jossain kaastelukanavien varrella. Kaastelukanavien varrella. Näitä kanavia reunustaa yleensä aina molemmin puolin. Ainakin jonkinnäköinen tie. Toinen korkeampi ja toinen matalampi. Korkeampi toimii samalla sitten tulvavesien pyyssäyttäjänä. Näitä tämmösiä teitä täällä on 10 kilometriä. Mihinkäs meidän nyt pitää mennä? Tuolla. Tai oikeastaan 100 kilometriä. Löytyy tämmösiä teitä tästä meidänkin ympäristöstä jo. Kun joskus, jotka otti tulvan aikaisia videoita katellut, niin siellä näkyy, kun ihmisiä on tullut turvaan, kun on tulva saartanut taloon, niin ne on tullut tämmöiselle tulvavallitielle asustamaan, mitkä ei ole vesi päässyt nousemaan. Semmosia turvapaikkoja nämä, kun täällä ei paljon vuoria, kukkuloita tai mäkiä täällä ei juurikaan oo. Vaikka pinnan muoto tietenkin pikkusen aina muuttuu. Nyt päästiin jo oikein valtatielle, asfalttitielle. No vähän meinannä kyllä kasvaa umpeen tämä tie. Tässä ei kovin kovasti uskalla ajella, kun ei tiedä mitään ilmestyy ette. Täällä taitaa ruveta tulemaan jo taloja. Siinä on tuo resorttikin näköjään. Enpä oo tuotakaan huomanna ennen. Tuo tuommosia pieniä ilmastoituja mökkiä vierekkäin, niin siitä voi vuokrata itselleen nukkumapaikkaa.
Vaikka nuo on kyllä yleensä semmosia paikkoja, että niissä ei paljon nukuuta. Siellä käy vaan tyttöystävän tai vaimon kanssa. Tuo on huomassa ihan muuta. Mä oon joskus niistä resorteista teille kertonut, että mitä tarkoitusta ne palaveloo pääasiassa. Monesti semmosenkin tyttöystävän kanssa, mikä ei oo ihan oma vaimo taikka. Sillä lailla, että ei kestä päivänvalloa. Sen takia nuo resortit on monesti sillä lailla, että niissä saa kulkuneuvonkin piiloon, että se ei näy tielle. Siellä käy vaan joko Mianoan kanssa tai jonkun muun tyttöystävän kanssa tai monesti ihan rehellistäkin peliä, kun kotona on niin paljon porukkata ja ei oo mitään omaa rauhaa sitten touhuta, niin tuota mennään sitten tuommoseen resorttiin. 2500 patia, 3 tuntia, taikka 500 patia, sitten niinku koko yö. Tultiin Gangdongin kaupunkiin. Muista resorteista voisi ehkä englannin kielessä käyttää sanaa love hotel. Taimaalaiset sanoo niitä vaan, että liso. Niitä on joka kylän ja kaupungin liepeillä useita melkein. Isojen teitten risteyksissä ja joka paikassa. Se on kyllä niin semmonen ilmiö, että niitä täällä riittää. Lähetään menneen tuota jokivartta tuonne ylöspäin. Ylöspäin, ei mennä tuonne isolle tielle. Parempi mennä täällä. Ja se kääntyy, tulloo niin hissukse. Minä katson, että tulloo kouvuakin sieltä, mutta ei se tullu. Tästä pääsee tuohon ihan rantatielle, niin mennään siihen. Tästä ei kyllä ihan niin vaan männäkään. Tää on sulettu tämä tie. Ei ollut kun on viimeksi tästä ajan. Ei nää joilla ei nää minkäännäköistä elämätä. No ei myö siitä päästä sitten menemään. Mennään myöhemmin tuonne rantatielle. Ja ne tuo on sulukenna, kun se on kuitenkin ihan. Tää on niin kuin minä en muistanut sitäkään, että tämäkin päättyy tähän ihan tän varteen. Tuostahan myö nyt sitten päästään menemään sinne rantatielle. Siitä on niin kauan, kun mä oon täällä ajellut, että tuota en muista näitä seutuja. Voi sanoa, että on kappeata tietä.
Siellä näkyy tuolla vastapuolella tuommoinen veenpumppuasema. Niin siitä näkyy, miten korkealla vesi on joskus. En tiedä, näkyykö se kamerassa, se on sen verran kaukana, mutta miten korkealla vesi on joskus. Se on tuossa, missä noita ikkunoita, niin puoli metriä noussut noita ikkunoita alaosa yläpuolelle. Vesi on nyt pikkusen korkeammalla kuin tuota normaalia kuivan kauven aikaa, mutta ei se vielä korkealla ole. Sitten kun se rupeaa olemaan tuo pomppuaseman nuo jalat tuolla veen alla, niin sitten voi sanoa, että on vesi korkealla ja aika lähellä, että rupeako tuluvimaan vai mitä tapahtuu. Lähdetäänpäs jatkaa matkaa. Minä jäin vaan tuota pumppuasemata ihmettelemään. Hanskat viettävä kädessä, ettei palaa käjeet. Se ei ole terveellistä tuo aurinko liiallisissa määrin. Sukaatkin laitoi jalakaan, muuten tuota kävi sillä lailla, että kun on roksit jalassa ja siinä on tommosia pieniä reikiä, niin jalkaterät ois täynnä semmosia ruskettuneita pieniä pisteitä. Joo, pidin tässä temppelin katoksessa niin pientä taukoa ja juomataukoa. Pitkästi saa kävellä rappusia ennen kuin pääsee veen pintaan asti. Tääkin on ihan hieno paikka. En tiedä kyllä yhtään minkä niminen temppeli tuossa on. Ei missään luvekaan mitään. Munkkien laulua kuuluu vaan ja linnun laulua. Ollaan kyllä ihan keskellä maaseutua. Lähdetäänpäs liikkeelle, niin tuota tutkitaan, mitä tuolla eessäpäin on. Nyt on silmällä siitä päässä, niin ei kyllä saa kypärätä päähän. Eteenpäin, sanoo Mannerheim. Olispa pitänyt mopo laittaa tähän varjoon parkkiin, mutta en huomannut. Nyt on satulla ihan tulikuuma. Polttaa oikein persauksessa. Tuommoista se on kaikkein helpoimmilla riisipeltojen kaastelu. Vesi virtailoo itse omalla painolla riisipellolle. Ei tarvihe tuhlata tiisiliä. Tuolla pellon takana männöö Asia Highway. Näkyy autoja vilahtelua siellä kaukaisuudessa. Lähdetäänpäs jatkelemaan. Tuli ihan uusi sana. Eiköhän kauan mulla ollut vilikku päällä. Se ei nimittäin näy tuosta visiirin läpi tuo vilikun merkkivalo. Se on voinut olla kauan. Tumma visiiri, niin ei tuo merkkivalo ei ero. Auringon paisteessa häipyy. Pimmeällä se kyllä näkyy, mutta auringon paisteessa ei näy.
mitkään noista merkkivaloista, mitä tuossa mittartaulussa on. Siinä oli taas vähän hoitamatonta tiealuetta, mutta taitaa kohta tulla hoidetuksi. Täällä on raivaussahan ukot touhuamassa. Nämäkin tienvarret ennen aikaa ne käsiteltiin lyfosaatilla vaan auton lavalta. Ja nykyään kun se on kiellettyä, niin ajavat raivaussahoilla aika paljon noita tienvarsia. Jossakin on näkynä semmosia niittokoneitakin, mutta aika harvassa täällä maaseudulla ainakin. Tulispa nyt jonkunnäköinen kioski vastaan. Mistä vois ostaa juotavata? Meinaa vähän kurkkua kuivata. Silloin kun niitä ei tarvii, niin niitä on joka paikka täynnä, mutta silloin kun ehtii, niin ei varmasti tule vastaan. Ja ne on vähän semmosia, saattaa olla joskus, että ei huomaakaan, että ne ei ole merkitty millään lailla ja jossakin hämärässä kulumassa, niin helposti ajaa ohi, onnessa ohi sitten. Me tullaan Antongiin. Täältä kyllä löytyy juotavata. Ei ollut yhtään pikkukioskia siinä matkalla. Siinä matkalla kun tuolta tulin. Tuulinen keli on tänään. Tuommoisia puuskia tulloo. Ollaan jo aika lähellä kotia. Onhan tässä tullut reissua. Sinne on vissiin reilu parikymmentä kilometriä on matkaa tuonne missä käytiin. Että kyllä sitä yli 40 kilometriä on tullut mopolla. Tosin välissä on aika nopeita siirtymiä. Mutta mopolla ei vaan pysty kuvoamaan sitten kun ajaa. Oikeastaan sanotaan, että tuommoinen 60 alkaa olla jo vähän liikaa. Se alkaa pohjistamaan tuossa mikrofonissa. Varsinkin tuulisella kelillä. Niin paljon, että se ei ole enää mukavata. Outikue Resortti, siinäkin on. Yksi resortti, en oo huomannut tuotakaan. Eiku tämähän on se. Tämähän on se sama resortti. Minkä ohi myö tultiin, me ollaan samalla tiellä kuin mistä. Nyt minä oon kyllä ajana jossakin vähän väärin. Sama resortti, mikä tullessa ja minä luulin olevani ihan toisessa paikassa. Sitä on määnty taas ajatuksissa, että ei ole muistanut jostakin kohdasta kääntyä. Ei siinä mitään, käy se täältäkin tämä homma, ei ole ollenkaan. Täällä on tämmösiä jonkun henkilökohtaisia kaatopaikkoja. Pörkyä on hirveästi. Mennään nyt sitten vähän eri reittiä kuin mitä on suunniteltu. Äsken sanoin, että on umpeen kasvanut tie, mutta tämä se vasta taitaa olla.
Tälle tielle johtavalle tielle meidän piti olla äsken, mutta oltiin jossakin ihan muualla. Joku kasvattaa maissia siinä aika isostikin. Tämä on mukava mutkapolo, kun ajella mopolla. Tässä vaan saa olla vähän tarkkana. Tässä on sutumusia paikkoja, missä on hiekkaa aika paljon. Mutka, kun kantaa semmoiseen hiekkaan kohtaan, niin sitä on hyvin äkkiä syrjällä. Nää on näitä pikkuteitä. Antongin ja Pamukin välillä. Tälläkään tiellä ei taida olla minkäänlaista numeroa. Numeroa ollenkaan. Tahtoo tuo kamera aina vähän kääntyä tuossa, kun on kypärä päässä, niin sitä ei näe. On tuo leukasuoja tuossa eessä, niin saattaa olla, että kamera vinksotteloo välillä vähän miten sattuu. Nyt me mennään tuohon isolle tielle ja jatketaan sitä myöten. Mennään 309 tielle. Vaimon firmalla joku nimittäin oottelee minua tuolla puhelu tuossa, niin mennään vähän nopeampaa reittiä. Ei tullut sitä juotavaakaan sitten ostettua, mutta saahan mä tuossa vaan mun virmalla janoon sammuketta. Toinen Honda äsken ohitti tuo toisen Honda ja sit se jää ajelemaan paljon hiljempaa siihen eteen. On meidän torilla kenttä. Ei oo tänään toripäivä. Pääsisiköhän tuosta hyppyristä ajaamaan. Voin tuossa vaimon virmalla pullon soudaa, mutta vieläkin janottaa, niin täytyy ottaa tuosta kyläkaupasta vähän evästä mukka. Jotakin mehua vaikka, niin se on hyvä. Ajan taas OH.
ohiten niin, että paukahtaa. Joo, ostin siitä itselleni vain pari olutta illaksi ja kokiiksen päiväksi. Nyt mennään Longin kioskille päiväkahville. Tää jätkä. Tämä se on sitten kiltti koira, sitä ei hetkauta mikkä. Siellä oli käynyt tuossa, on semmonen pikkunen mökki tuossa, mistä tultiin äsken ohi, mistä tuo koirakin on, niin siellä on käynyt murtomiehiä tässä. No on sitä nyt jo vuosi aikaa, niin tuo koira on ollut niiden kanssa ihan kaveria. Kaveria, ne on varastu nää jääkaapia, mitä liekkää työkaluja ne on sieltä viennä. Televisioja, jotain muuta vastaavaa. Ja jäivät kiinni siitä, niin ne oli kuvannut videon siitä. Ne oli kuvannut videon siitä reissusta ja siitä kävi sitten ilmi, että tuo koira on ollut murtomiesten kanssa ihan kaveria. Joo, mutta tälle päivää meillä on tässä tätä lähetystä, niin päätellään lähetys tähän. Nyt en pysty morjastamaan, kun on liikaa liikkuvia osia, mutta tälle päivää se on moro.